Yö nukuttiin tässä puistikossa täällä Nuemun Muensterissa. Ja illalla alkoi aika paljon liikkua nuorisoa tossa ja ne oli aika hyvässä perjantai-illan vauhdissa. Joten me oltiin hiljaa tuolla puskassa sitten piilossa. Me oltiin laitettu teltta meidän alle siihen, että ei siis ole avattu, me vaan heitettiin se siihen, että meillä olisi jonkinlainen alusta ja sitten nukuttiin siinä. Alkaa olla aika viileä jo täällä pohjoisessa päin, mutta vielä pitäisi kaksi yötä selvitä. Joten aletaan pikkuhiljaa siirtymään nyt sitten tonne Ruotsin puolelle Tanskan kautta. Ei tarvita viettää Tanskassa kyllä yötä. Katsotaan mitä uusi päivä tuo tullessaan. Matteus, vauhti siihen! Kurppa kirssiä, satana! Jälleen Malmössä. Keha on vähän niinku sulkeutunut sen osalta taas sitten. Pikkuhiljaa yksi kerrallaan kaikki. Tuntuu hassulta olla tälleen päivällä, kun viimeksi oli ihan pilkkopimeitä enimmäkseen aikaa, kun vaeltelin täällä ympäriinsä. En lähde enää etsimään sitä leiritaluetta. Nyt katsotaan ruokaa ja sitten kohta 2 tunnin päästä jatketaan matkaa sitten Kalmariin. Siellä ei ole vielä käyty. Linnan pihassa täällä Kalmarissa. Ollaan puskassa ihan lähellä tätä sisäänkäyntiä. Että katsotaan miten hyvin saadaan nukuttua sitten tässä. Huomenna pitää aikaisin herää ennen kuin turistit lähtee sitten katselemaan paikkoja. Hyvää yötä.